Silloin eletään vuotta 2004 ja Jyväskylä Oy oli yhtiönä toiminut 5 vuotta. Ja se oli ollut upea ja kova vaihe, eli yhtäkkiä ry-toiminta oli muuttunut osakeyhtiötoiminnaksi ja se ei ollut kenellekään helppoa, koska sieltä sitten seurasi myös vanhan ajan toiminnan velat mukana ja uudet omistajat teki hartiavoimin töitä ja taistelu oli kovaa ja varmasti pitkällä oli kyse siitä, että miten selvitään seuraavaan kuukauteen. Siinähän se meni käytännössä niin, että Jypin toiminta vaan turvattiin ja sarja sulettiin. En muista ihan tarkkaan mikä vuosi oli, mutta siellä oli muitakin joukkueita siinä tilanteessa, että piti olemassaolo vaan turvata ja ei silloin hirveästi lähdetty mihinkään kilpavarusteluun. Otettiin nuoria jätkiä, semmoisia lupaavia, yritettiin sieltä kautta lähteä. Ja kyllä siinä vaiheessa Jyppi oli enemmän semmoinen paikka pelaajallekin, että Jyppiin tultiin ja yritettiin taistella liigapaikkaa ja tehdä jääkiekosta ammattia ja kasvaa ehkä isompiin joukkueisiin tai isompiin sarjoihin. Olihan silloin Immonen ja Virtanen ja nää, mutta nekään ei ollut vielä ehkä silloin puhjennut siihen kukkaan, mitä ne sitten kuitenkin loppujen lopuksi oli. Että oltiin kuitenkin nuori joukkue ja sellainen kasvava. Kaikki vähän oli niinku urassa alkuvaiheessa tavallaan. Pikkusen ruvettiin sitä amatöörimäisyyttä kehittää ammattimaiseksi, mutta kyllä se vielä niin kuin siinä 2004-2005 oli hiukan puuhastelua kuitenkin, vaikka siinä niin kuin aiheita oli siihen, että täällä oikeasti olisi yritystä. Huippuhetkiä tuli toki matkalle, että siellä oli aika lähelläkin kerran tuossa vaiheessa, että Jyppi ei mennyt 4 joukkoon, johti jo Kärppiä vastaan puoliväliä ihan reippaasti, mutta sitten vaan tuli materiaaliero vastaan ja niinhän siinä kävi, että sinne ei Jyppi mennyt ja 2004 sitten Jukka Seppänen, joka oli tällä välin tullut yhtiön toimitusjohtajaksi, oli jo alun perin mukana siinä 99 hyvin isossa roolissa ja oli jo toiminut hallituksen puheenjohtajanakin ja sitten tuli toimitusjohtajaksi. Ja siitä sitten hän otti yhteyttä 2004. Meillä oli kuitenkin jäänyt siitä 99 prosessista ihan hyvä kaiku puolin ja toisin, että joskus voisi tehdä enemmänkin tätä yhteistyötä. Ja sitten 2004 tuli tämmöinen tapaamispyyntö, jossa käytiin läpi, että olisiko nyt aika, että jotenkin tuntui, että osakeyhtiössä varmasti oli vaihe, että tarvittiin vähän uutta näkymää. Että se oli ollut aika raskasta selviytymistaistelua ja siinä oli varmaan montakin vaihtoehtoa, miten täällä toimitaan jatkossa, että onko toi liian raskas taloudellinen haaste tänne, onko kenties Mestis oikea taso. Se vaihtoehto, että jatketaan näin. Tuntui, että omistajat, jotka olivat joutuneet jo laittaa siihen lisää rahaa tämän 5 vuoden taipaleen aikana, niin varmasti siinä oli myös semmoinen tilanne, että aika raskasta juttua on edessäpäin tulossa. Ja sitten sitä 3. vaihtoehtoa kartoitettiin ja siinä varmaan oli se haku sitten, että sitten pitää lähteä reilusti kehittämään toimintaa. Ja siinä oli hyvä strategiaprosessi keväällä 2004, josta sitten valikoitui Jypin linjaksi se, että Jyppi haluaa nousta suomalaiselle huipulle, joka tarkoittaa urheilusti, että se pystyy pelaamaan vuosittain uskottavasti SM-liigassa mitaleista ja sitten pystyy saamaan taustansa niin vahvaksi, että taloudellisesti se on mielekästä ja järkevää. Suuria voittoja ei kukaan kiekosta haaveile eikä voi saada, mutta sillä, että se kantaisi itsensä se toiminta. Ja se valittiin strategiaksi ja ensimmäinen työkalu oli 3 vuoden projekti Missio 2007, jonka tavoite oli jo nostaa Jyppi mitallipeleihin ja ennen kaikkea sitten saada sitä taustaa kuntoon, että meidän analyysimme oli siinä vaiheessa, että Jyppi on pahasti jäljessä taloudellisesti monia
monia liigaseuroja, että täällä oli kyllä, yritykset oli hienosti mukana ja yrityksiä oli paljon, mutta ei ollut esimerkiksi selkeää pääyhteistyökumppania. Ja sitten muutenkin se yhteistyökumppanin rakenne, että oli paljon, mutta kaikki oli aika tasaisesti ja ei ollut semmoista nousevaa porrastusta, mitä tietysti tulorahoitus liigajoukkueella vaatii. Urheiluyrityksessä on vielä tämä sponsori- ja kumppanuusyhteistyö niin kuin lisänä, että monessa yrityksessä ei tietenkään sitä lisäpalikkaa ole, mutta että kyllä urheiluyrittäjän siinä täytyy olla myöskin vähän sellaista yhteiskunnallista aktiivisuutta, että sun täytyy niin kuin pystyä avaamaan niitä oikeita ovia ja pystyä rakentamaan niitä oikeanlaisia kiinnostavia asioita niille yhteistyökumppaneille. Että se aika kun myytiin, että hei, että saat tästä paitaa mainoksen, kun annat tänne tämän verran rahaa. Eli tämä tämmöinen lahjoituksen aika on ohi, että se ei enää toimi, vaan että nyt on niin kuin tarjottava myös jotakin lisäarvoa sille yhteistyökumppanille. Sen eteen sitten lähdettiin tekemään töitä ja varmaan yksi isompia murroksia taustalla oli se, että siihen 2004 kevääseen jo kesään, niin saatiin sitten jo Valtra pääyhteistyökumppaniksi ja saatiin yhdistettyä tämmöinen hieno yhdistelmä, joka siinä vaiheessa oli tietysti lähtökohtaisesti aika kaukana. Toista oli traktorit ja jääkiekko ja tietyllä tapaa maaseutu ja tämmöinen aika urbaani joukkuelaji. Valtra oli myyty 2004 vuoden alussa amerikkalaiselle Akko-yhtymälle, joka on iso maailmanlaajuinen traktorivalmistaja ja maatalouskonevalmistaja. Me oltiin vähän semmoisen uuden edessä silloin, että mitä tehdään, miten me niin kuin skarpataan sitä meidän brändiä ja tehdään jotain asioita eri lailla taas kuin oltiin tehty aikaisemmin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tätä mietittiin, niin rakennettiin omaa visioa brändistä, miten me tullaan ulos. Niin samaan aikaan sitten oli Jyppi miettinyt samoja asioita, että miten he tekevät eri lailla asioita. Ja siellä oli oma visio, että halutaan tulla voittajatiimiksi. Ja meillä oli se samannäköinen näkemys, että me halutaan olla kanssa voittajia markkinoilla. Ja sitten kaksi tämmöistä niin kuin voittajaa tapasi toisessa ja rupesi juttelemaan keskenään. Me huomattiin, että meidän arvot on aika lailla samanlaiset. Että me pelattiin yhdessä tekemisestä, kaverista huolehtimista, toisemme kunnioittamisesta, kaikesta tämmöistä näin, niin kuin omissa yhteisöissä. Ja sitten mietittiin niitä asioita, nämä sopii niin kuin aika hyvin toisiinsa. Oli hirvittävän iso ja ratkaisevan tärkeä henkinen juttu. Se oli myös tietysti taloudellisesti tärkeä juttu Jypille ja mikä hienointa, niin Valtra lähti mukaan tälle nousuretkelle. Meillähän ei ollut mitään muuta siinä vaiheessa muuta kuin tarjota kova usko, tarina, tavoitteet ja askelmat, miten niihin päästään. Sitä työtä lähdettiin tekemään niin sisäänpäin kuin ulospäinkin ja me saatiin taustoja tosi paljon kuntoon ne 3 vuoden aikana. Mentiin monta steppiä eteenpäin. Mutta urheilustihan siinä kävi juuri niin kuin monesti käy, että se tärkein kausi tuossa missiossa, eli kausi 06-07, niin sehän meni urheilusti ihan vihkoon ja ei päästy edes pudotuspeleihin. Ja sehän tietysti aiheutti aikamoisten pilkkakirveiden määrän ja IVA oli ja että taas yksi projekti suomalaisessa kiekossa, joka tekee täydellisen mahanlaskun. Taidettiin olla 11 vai 12 sitten runkosarjassa, kun meidän piti olla ja oikeasti tappelemassa mitaleista. Et missio muilla tavoin, niin kun ainakin miten mä sitä katson, onnistui paitsi sitten niin kun urheilullisessa menestyksessä. Et sitä Suomen mestaruutta ei vielä silloin tullut, eikä sitä urheilullista menestystä tullut. Mutta saatiin isoja sponsoreita, saatiin ikään kuin se tausta kuntoon sinne. Eihän kukaan ulkopuolelta voinut nähdä, mitä on tapahtunut sisällä. Ja sisällä oli selkeästi vahvistunut moni asia, jotta voitiin ajatella, että sille seuraavalle stepille uskalletaan mennä. Itse muistan semmoisen ihan yhden käänteen tekevän hetken, oli 2007. Istuin Seppäsen Jukan kanssa autossa siinä Asemakadulla ja Jukka vaan sanoi silloin, että nyt laitetaan iso vaihe päälle, että tällä meiningillä, jos täällä jatkuu niin tämän seuratoiminta, niin jossain vaiheessa tulee loppu, että laitetaan isompi vaihe silmään ja
pieni riski ja katsotaan miten käy. Että. Seppänen kuitenkin, että se on halunnut tehdä sen muutoksen ja niin kuin sijoittanut siihen kyllä paljon, että halunnut sen, että nyt aletaan pärjäämään ja se on kyllä kantanutkin sitten, että on kyllä pärjättykin sitten, kun oli päättänyt. No totta kai ensimmäisenä organisaatio teki päätöksen, että nyt niin kuin satsataan kaikki tai ei mitään hommilla, että halutaan niin kuin oikeasti vähän menestystä, että se harmaa kausi oli liian pitkä heidänkin mielestään ja varmaan rupesi olemaan siinä kiikun kaaku, että miten seuralla käy käytännössä, että tipahtaako se kokonaan ja loppuu kokonaan vai satsataanko oikeasti vähän riskillä. No hyvin pitkällehän se oli sitten Jukka Seppäsen tietynlaista kyllästymistä siihen tilanteeseen ja hän halusi muutosta ja sitten me saatiin aika vaativa valmentaja Risto Duffa sitten vuodelle 2007 jatkaa sitten tätä uutta nousua, jota ei sitten tapahtunut. Jukka Seppänen, joka käytti tässä toimitusjohtaja ja suurimman omistajan ääntä, niin halusi selvän rytmin muutoksen tähän jyväskyläläiseen jääkiekkoelämään ja se oli ensimmäisestä lehdistötilaisuudesta lähtien niin oli semmoinen tilaus niin kuin päällä ja se nyt aika raikkaasti kyllä sitten tapahtuikin. Yrittäjä otti riskiä. Yrittäjä kasvatti pelaajabudjetteja. Yrittäjä laittoi itse lisää rahaa sinne, osti enemmistön osakkeista, jotta sai tämän päätösvallan niin kuin kokonaan itselleen. Eli että se oli niin kuin hänen päätöksensä lähteä sille polulle. Ja siihen se kaikki niin kuin pohjaa. Lyödään lisää polttoainetta koneeseen ja tehdään Jypistä vielä kiinnostavampi, jotta markkina vastaa sit siihen. Ja onnistuttiin ja Risto Duffalla oli iso rooli tuossa urheilupuolessa ja tavallaan myös vähän kokokin jutussa. Ja Jukka Seppänen sitten, joka oli siinä vaiheessa jo 8 vuotta tehnyt isolla talousriskillä yhtiökumppaninsa Sapolaksen kanssa ja muiden omistajien kanssa niin isoja satsauksia isoilla riskeillä tähän ja Jukalla vielä tietysti sitten työpanos tähän päälle, niin kyllähän siinä on 2 semmoista sen taitekohdan avainhenkilöä. Kyllä mä niin siinä vielä Seppäsen Jukkaan palaa, että mun mielestä on loistava urheiluseuran johtaja siinä, että hoitaa ne bisnespuolen oikein, mutta on kuitenkin sitten ymmärrystä siitä urheilutoiminnastakin, mitä siellä tapahtuu ja mitä myös pelaajat ajattelee, että sinne päinkin pystyy sitten oikeasti keskustelemaan. Että jos ei niin kuin Jukan tyyppistä henkilöä täällä olisi ollut, niin en mä tänne esimerkiksi en olisi tullut. Koska se vaati sen, että siellä piti olla semmoista oikeaa pelotonta vähän siinä, että miten tästä rytmi vaihdetaan. Yhteistyö yrittäjän, toimitusjohtajan ja valmennusjohtaja, valmennuspäällikkö, kumpaa nimitystä he käyttääkään, niin varmasti tämä kolmikon yhteistyö on sellainen, mikä ainakin tässä mun tutkimuksessa niin kuin tuli esille että sen yhteistyön saumaton onnistuminen on ihan äärimmäisen tärkeää. Että se on tärkeää, että se turvaa niin kuin tavallaan sitä taloudellista pohjaa, mutta myöskin sitä urheilullista menestystä. Että jos tässä niin kuin akselissa joku ei toimi, niin se on varmaan niin kuin kyllä mahdoton paikka silloin tämmöisen pienen yrityksen toimia. Mutta sitten niin kyllähän tämä Seppäsen, Jukan ja Tynin ja minun semmoinen keskenään tämmöinen jatkuva niin kuin kontaktointi ja sparraaminen, niin se oli se tärkein. Niin kuin, sieltähän se tuli se lupa. Mä koin sen niin, että se lupa ja se tarve, mitä sitten mä niin kuin valmentajana toteutin, niin sieltähän se tuli meidän keskenäistä tämmöistä niin kuin ajatustyön tuloksena.
Oikeiden ihmisten saaminen oikeaan paikkaan, niin se tuntuisi olevan niin kuin ihan avainasemassa tässä menestyksessä. Et varmasti niin kuin isossa roolissa on ollut silloin 2000, tai kun tämä missio 2007 tuli, niin silloin se markkinointipäällikön, nykyisin toimitusjohtajan rekrytointi, plus sitten koko sen organisaation, sen, mikä siellä toimistolla on, niin kaikkien näiden vakituisten henkilöiden niin kuin löytäminen oikeille paikoille, niin se on varmasti ollut yksi iso tekijä. No kaikki kulminoituu henkilöstövalintoihin. Että on ollut viimeisen 10 vuoden aikana paljon myös urheilutoimenjohtaja ollut mukana rekrytoinneissa, niin jopa vaikka väärään titteliin siksi hetkeksi oikeita ihmisiä, niin se on parempi työskentelymalli kuin se, että ei nyt oikein löytynyt oikeita persoonaa tai oikeita tyyppiä, mutta saatiinpahan tuo posti, tuo titteli tuossa täytettyä. Tärkein on se, että valitaan tehtävää henkilö, joka on sopiva siihen. Kakkosena tulee se, että roolin tekijän täytyy myös olla tyytyväinen siihen, mihin hänet on valittu. Eli jos tuommoisessa kilpaurheilussa ei tunne olevansa tärkeä, niin se helposti rupeaa syömään sitä ryhmää. Ja kyllä mä ainakin itse uskon, että hyvänä persoonana sulla on parempi mahdollisuus päästä muualle tai niin kuin eteenpäin urallasi kuin se, että sä oot vähän reikäpäinen jätkä, kukaan ei oikein tykkää susta, mutta sä oot hyvä siinä, mitä sä teet, niin ei sekään kanna. Kyllä mä en usko siihen, että se kantaa kuitenkaan pitkälle. Pitkällä vaan pitkällä vaan. Kaikki lähtee aluksi päävalmentajasta ja siitä, että se tietää itse, kuka se on. Ja mulla on hirveän isossa ruudussa, että tiedän kuka Karri Kivi. Että 3 vuotta sitten se vasta palkeni mullekin, että mikäs mies tää on. Ja sitten kun mä tiedän omat heikkoudet ja vahvuudet, niin siitä ja hyväksyn ne, niin siitä mä pystyn lähteä niin rakentaa sitä pakettia. Silloin keväällä 2007, kun hänen tulonsa tänne julkistettiin, niin muistaakseni sanoi niin, että minussa on vain yksi vika, että olen tottunut voittamaan. Kyllähän mä tiesin silloin, että se oli vähintäänkin raflaavasti sanottu, mutta se oli niin kuin tarkoituskin. Se oli jo markkinointia niin sisäisesti kuin ulkoisesti. Ja se oli tietysti aika uutta siihen kulttuuriin. Se oli niin kuin kova sanonta Jypin puolelta ja se ei ollut niin kuin vääränlaista uhua, mutta se oli oikeanlaista niin kuin uskoa siihen tekemiseen ja myös sen rohkeutta sanoa se julki. Silloin ei ole myöskään oikeaa uskoa sillä organisaation sisällä, jos sä et uskalla sanoa sitä ääneen. Väitän, että sen ajan niin kuin tiivis yhteistyö, koko joukkue kontra taustahenkilöt, ravintolahenkilöt, kaikki, jotka työskentelee Jypissä, niin oli kyllä todella yhteistä Jyppiä. Me vähän pidettiin mun halusta tavoitepalaveri silloin, jossa oli kaikki paikalla, jotka siis siellä oli myös ravintola Hurrikaani henkilökunta ja siellä oli myös kioskin myyjiä ja järjestysmiesten edustajia ja sitten juteltiin, että tehdään oikeasti kaikki sen eteen, että se on mahdollista. Että semmoista mä en ole kuullut missään, että on järjestetty. Et siinä sitoutettiin niin kuin kaikki. Et se, yleensähän nämä tavoitepalaverit on silleen, että siellä on joukkue ja joskus joku seuraedustaja. Monessa paikassa pidetään niin, että siellä ei ole esimerkiksi toimitusjohtaja ollenkaan paikalla. Sitten se vaan niin kuin ilmoitetaan. Meillähän oli kaikki. Toimistohenkilökunta, kaikki ketkä oli Jypissä töissä. Et se oli niin kuin semmoinen, sen mä ymmärsin, niin kuin, että se on niin kova ponnistus, että siihen pitää saada niin kuin kaikki mukaan. Kaikki luotti siihen, että jokainen, joka toimi organisaatiossa, niin oli saman tavoitteen takana, että siellä ei ollut sitten niitä itsekkäitä tavoitteita. Tai varmaan niitäkin on ja niitä myös huippu-urheilussa pitää olla. Se ajaa taas eteenpäin, mutta kuitenkin se kaikkein tärkein oli se, että
Jyppi voittaa ja kaikki toimi sen mukaan. Jos joukkue on menestynyt, niin silloin yksilötkin niin vaan menestyy. Ja Jyväskylässä on ollut se jyppihenkisyys hyvin vahva, mikä tuo ne ihmiset, ketkä on niin kuin tavallaan tässä seurassa mukana, on ne seuran johtoihmisiä tai muuta, niin ne on sitouttanut itsensä siihen, ne on oikeasti jyppihenkisiä, että me ollaan täällä niin kuin yhdessä tekemässä töitä. Siitä alusta lähtien, kun tänne tuli, niin tuntui, että ollaan niin kuin yhtä suurta perhettä, että ihan sama, onko jäähallin siivooja vai toimari, niin kaikki on niin kuin, tuntuu, että aika samalla, että sellainen viihtyisä ilmapiiri on ollut aina. Idea oli, että kaikki voittaa ja kaikki häviää ja kaikki seisoo niin kuin yhteisen jutun takana, joka teki Jypistä sisäisesti äärettömän vahvan. Ja yksi meidän tämmöinen iso ajatus oli se, että Jypin pitääkin olla sisäisesti äärettömän vahva. Ja niin nimenomaan semmoinen, jos käyttää vertausta, niin pieni, tiivismassainen kumipallo. Ja mitä tiiviimpi tämä pallo on, sitä korkeammalle se pomppaa. Ja se oli myös semmoinen suojakeino, että kun tämmöisessä tilanteessa ulkoapäin voi tulla häiriötekijöitä, voi tulla painetta urheilupuolelle ja koitetaan hakea, että onko nyt valmennuksella johdon tukea tai sitten voi valmennuspuolelta tulla, joku voi tulkita mediassa, että nyt on niin kuin olosuhteet huonot, ei ole riittävän hyvä joukkue. Että sillä lailla valmentauduttiin, että tuli mitä tuli, niin meidän väliin ei kukaan pääse iskemään ulkoa minkään muista nuolta eikä semmoista hajottavaa tekijää. Ja se oli aivan äärettömän hieno vaihe. Sitä kesti varmaan niin kuin kovimmassa drivissa semmoiset 2-3 vuotta. Ja väitän, ei ole toki minkäänmoista vertailukohtaa niin kuin muista seuroista, mutta semmoinen vakaa uskomus on, että siinä vaiheessa tämä yhteistyö, päävalmentaja, silloinen toimitusjohtaja Jukka Seppänen, minä sitten siinä myös hallituksen jäsenenä ja ydinpiirissä olevana, meidän keskinäinen yhteistyö plus sitten niin kuin joukkueen toimiston koko tämä Jypin yhteistyö, niin se oli varmaan siinä vaiheessa tiiveintä Suomessa. Semmoinen tuntuma, että sitten on kyllä pitänyt olla tiivistä, jos jossain on ollut vielä kovempaa. Yhteinen tämmöinen voimakas sitoutuminen tämmöinen yhteisen tavoitteen myötä ja sitten sitä leikkiä, niin sinänsä se arvohan on siinä, että se tehdään. Sitten siinä useimmitenhan se tulos ei ole se, mikä halutaan, mutta tarpeeksi voimakkaasti kun se tehdään, niin sitten se on mahdollista, että se on se huipputulos niin kuin meillä oli. Tulos on seurausta tekemisestä. Tulos on seurausta tekemisestä. Viime kerralla puhuttiin siitä härskisti nauttia joka hetkestä. Sitä me haetaan tänäänkin ratkaisua. Aika huikea ollut. Katsotaan mitä tekee Virtanen. Immonen vielä siellä. Ja siinä on tämän ottelun avausmaali. Antti Virtanen maalin edestä namuttelee tyhjiin. Immonen syöttää ja se on kylmää vettä lisää oululaisten niskaan. Aloimainen nyt menee myöskin Jääskeläinen mukana. Aloimaana yksin läpi pistää. 13-26 ja Louhivaara pumppaa pikkutuuletukset siihen. Jyväskyläläiset siirtyvät 2-0 johtoon. Kolmana tulee J.P. Hyttönen löytää Louhivaara, joka pistää kiekon alivoimalla verkkoon. Kärpät taistelee kolmatta kevättä peräkkäin finaaleissa. 2. edelliskevään Suomen mestari on selkäseinää vasta tiukassa paikassa. Siinä on Jääskeläinen! Siinä on ratkaisu! Siinä on maali! Jääskeläisen kiekko kuin Marttelevien pistää sen yläpömpeliin. Huutaa, että tänään tehdään pönttö ja kiskaisee kiekon maaliin. Ani Hyttönen tulee! Louhivaara luukulla Hyttönen pistää kiekon reppuun! Sitten lähtee pienet fiilikset sinne omaan fanikatsomoon. Ja kyllä Jypin aitiossakin tällä hetkellä tiedetään tilanne. Ja J.P. Vuorinen SM-liigasta ojentelevat tuonne pytyn ja sitten se lähtee Jyväskylään. En tiedä minkälaisiin juhliin se joutuu, mutta juhlat ovat varmasti kovat. Ja niitä juhlitaan pitkään ensimmäistä Suomen mestaruutta. Siitä lähtee pokaali matkaamaan kohti Jyväskylää. No ensinnäkin se, että Duffa tuli 2007, niin muutti jo sitten niin kuin niitä pelillisiä asioita ja sitä pelaajien sitoutumista ja yleensä sitä ilmapiiriä joukkueen sisällä. Ja samalla myös se sitten taas heijastui sinne sitten toimistopuolen tekijöihin ja osaltaan mun mielestä jollain lailla se sitten niin kuin ihan levisi niin kuin maakunnan tasollekin. Että
Se on tosi helppo sanoa. Se on tosi helppo sanoa, että tehdään se muutos, mutta sitten se homma sinänsä on se on kyllä aika kovaa hommaa, että siinä ei paljon epäilykselle ole sijaa, koska siinä on niinku pelolla ja näillä uhkakuvilla ohjaajat nousee aina esiin, että niin se oli täälläkin, mutta sitten se vaan piti olla aika härkäpäinen, kun sitä vietiin eteenpäin.